No niin, Lapin Veikot ja Daniela di Feola. Kuulit. No niin, katsotaanpas tota, mistä maasta tää Daniel on, että... No niin, ruotsalainen. Ruotsista tulee aina semmoisia niinku reippaita ottelia niinku Oireen ja muut vastaavat, että siellä tulee sellaisia yllätyksiä. Ja Di Feola näyttäisi olevan nyt sitten varmaan italialaisen alkuperää. Äskipäätään. Ja Lauri Mähönenkään tuota... Jos vaan nopeammin pitänyt ja vähän tiukempaa olla tuossa kiinni, niin tuota olisi saanut, että... No niin, tässä nyt vähän tunnustellaan tää alku ja... Nyt näyttäisi vain siltä, että Mähönen olisi kuitenkin tässä niin kuin vastaanottavampi puoli, mutta tota, vaikea nyt tässä vaiheessa sanoa, että kohtuullisen rauhallisesti ruotsalainen nyt tässä ottelee. Ja nyt tuli tuota ensimmäinen varoitus sitten, tai huomautus Mähöselle, että sille ilmoitettiin, että sulla on nyt huomautus alla, eli seuraavasta tulee sitten varoitus ja pinna Danielille. Tää nyt ei oo kuitenkaan se prinssipuoliso, vaan tuota ihan... No nyt tuli varoitusta, nyt tulee eka pinna, tuli tota... Di Feolalle, eli tälle ruotsalaiselle, tai ruotsin väreissä painivalle. Nyt oli vähän yritystä. Mähösellä, mutta tuota nyt on vähän pysähtynyt tilanne, että... Nyt alkaa tulla punaiselle ja tuota, myös huomautusta sanotaan tuossa ja Mähöselle, että pitäisi vähän päätä nostaa. No niin, ja Mähönen astui ulos matolta, eli nyt tuli kaksi pojoa. Eli tuosta keltaiseltahan nyt ei saisi sitten astua. Matolla on ottelu päättyi ja ottelu voitti Tuomas Lahti. Ykkösmaton Ruotsi-Suomi ottelu voitti Suomi. Verimankareturnauksessa vaikeaa olla. Seuraava ottelu. Suomalaiset vaikeaa hävitä ruotsalaisille. Match number 14. Habibullo Adilio Tadzikistan, Oskar Marvik, Norja, Norway. Näin, tässä nyt meni. Aha, se tuomittiin taas, että lähti omasta liikkeestä ja tuota päälle tuota pääsyä ei sitten hyvitetty pisteellä tuolle Di Feolalle. No niin, nyt Daniel saa tuota taas toisen varoituksen, Mähönen saa toisen varoituksen. Nyt on jo kaksi varoitusta tuosta passiivisesta painosta. Näin, ja nyt tulee lyhyt puolen minuutin tauko. Jaha, ykkösmatolla on menty vissiinkin tuota, tuomarit neuvottelee. 7-6-6 sarja. Hetkinen, siellä on meneillään tota, siellä 90-pisten. Ei kun 130-pisten 98 olisi tuota. No, tuolta nyt ei noista paneleista ei kyllä saa mitään selvää. Täytyy huomauttaa niille, toi täytyy selkiyttää tuolla, kun näyttää noita otteluita, että yleisö näkee, mikä ottelu on käynnissä. Mähösellä on tuollainen taktiikka, että se menee, tekee tuollaisen ripsiliikkeen ja menee makaamaan tuonne valmiiksi. Ja sillä lailla saa sitten aikaa kulutettua. No niin, nyt olisi Mähösellä ote kiinni. Ottelu jatkuu vaan tässä nyt on vähän tasaväkistä punnerusta, jossa Mähönen on joutunut ottaa kahden pisteen verran vastaan. Ja tuota...
No niin, tässä nyt sitten. Vau, siellä tuli käsivarsi heitosta komiasti tuolla ykkösmatolla. Ykkösmatolla joo. Isojen poikien tuota. Ja matolla A-ottelu päättyi. Ja ottelu voitti Oskar Marvik. Norja, Norja. Norjalainen vetäisi komiasti käsivarresta. Kakkosmaton ottelu etenee 3-0, eli siellä nyt on tullut jo kolmas varoitus. A-seuraava ottelu, ottelu numero 15. Match number 15, Karl Maaten, Viro, Estonia, Mantas, Knicks, Nautas, Liettua, Lietuania. Meillä on tuolla ykkösmatolla noin isojen poikien otteluja. Tämä kakkosmaton ohjausmatsi nyt vähitellen alkaa kääntyä loppuun, että 1 minuutti aikaa enää. Nyt alkaa tulla punaiselle jo varoitusta, että eipä toi nyt toi peulakannut tässä oikein mitään saanut aikaiseksi. Seuraavassa huomautuksessa menee sitten 3-1 tilanne, että napsahti nyt sitten 3-1. Jaa, ei, kulmat ei tullut mukaan nyt tähän näin. Että ei se nyt oikeastaan kädessä roikkuu tuossa, että ei se ole päässyt. Tossakin nyt ihan selvä tilanne olisi ollut päästä tuonne sisälle, mutta ei vaan nyt sitten tehnyt mitään. Että nyt kyllähän tämä tilanne tietysti selkeästi niin kuin on ihan niin kuin pitääkin, mutta että kyllä tuossa nyt ruotsalaisellekin voisi jo varoitusta heittää kehään ja vähän tasoittaa tuota ottelua sillä lailla, että no joo, näin se päättyi ja tämä oli pakko sanoa niin harvinaisen mitään sanomaton ottelu.